vapaalla jalalla. Tämähän on budjettiriihi käynnissä tuolla taustalla. Kohta tullaan kertomaan kansalle ilouutiset, miten taloutemme laitetaan nousuun ja rakenteet uudistuvat. Se tulee tapahtumaan tuolla talossa, tuolla takana, missä on synkkiä turvamiehiä vahtimassa, ettei me pääse ilmapallojen kanssa hyökkäämään heidän kimppuunsa. Mutta me lähetämme vaalilupauksia, testaamme niiden pitävyyttä ja miten kevyitä ne loppujen lopuksi olivatkaan. Tämä on oikein sydäntä särkevä, tämä kotihoidon tukea kehitetään. Kyllä, sinne lisää panostuksia. Joo, on todella tärkeää. Olisi ollut tieksi jossain ihan selkeästi. Jos olisi ollut jollakin. Noitahan ne vahvii jo, ettei me vaan käydä näin ilmapallojen kanssa. Ei. Se rojautuu ilmapallohyökkäykseltä, koska se on vaarallista. Tämä on sinulle rakas jutta. Ehdottomasti yläkehikään ei kosketa. Mutta viimeistään heti meidän jälkeen se pitää tuolta. Topi, lisää tästä tulee värisuora. Voin tiedä niitä, mutta sanotaan joku, mikä on uutta. Hallituksen tiedotuspäällikkö tuli tuonne portaalle. Tää jatkat järjestetään. Portaalla menee kristillisten ministeri juuri. Tästä lähtee. Näemme, miten pitkälle vaalipallo kantaa ja vaalilupaus samalla. Veikkaan, että taivaan tuuliin molemmat. Siellä menee Arhimäki. Sinne meni. Voidaan laittaa tästä vaikka seuraava lupaus. Sinne lähti. Perustoimeentulo meni taivaan tuuliin. Köyhien asema todistettavasti heikentynyt, 93 miljoonaa meni köyhiltä. Se vaalilupaus kantoi noin kauan. Tuemme kuntien itsehallintoa, sanoi kokoomus. Todistettavasti kuntia ollaan lakkauttamassa ja pakkoliitoksia valmistellaan. Tässä lähtee kokoomus edistämään kuntien hallintoa. Pääomatulojen verotusta kiristettävä, sanoivat vihreät. Onko pääomatulojen verotusta kiristetty? Tämä pallo kertoo asiantilan tieteellisesti nyt. Henkilökohtainen oma suosikkini. Rakas Jutta Urpilainen, mitä tuli sanottua? Tuli sanottua, että SDP ei nosta eläkeikää. Sillä kerättiin eläkeläisten äänet. Testaamme, kantaako vaalilupaus. Hyvin kantaa. Sinne lähti. Siellä ne näkyy tämä sateenkaaren kirjo. Hallituspuolueet yhdessä edistämässä Suomen taloutta. Viimeisenä, vaan ei vähäisimpänä, RKP. Mitä lupasi RKP? Yksinhuoltajille lisää tukea. Jakomäen yksinhuoltaja äiti kyllä tämän budjetin jälkeen todellakin ajattelee seuraavissa vaaleissa lämmöllä RKP:tä. Ei tullut yksinhuoltajille lisää tukea, leikkauksia tulee, indeksikorotuksia ei toteuteta. Ja nyt mittaamme tämän lupauksen kantavuuden tieteellisellä metodilla. Pieni hetki, tässä on nyt jonkinlaista poliittista turbulenssia ja sinne menee yksinhuoltajien lisätuki, RKP, hei hei!